Otetaan vaan toi scabi, mikä mihin sä merkkasit alun perin. Auto. Avataanko tulta? Avataan vaan. Ai vitsi, sä kiersi hyvin! Täällä ei ollut kierrosta. Ei, se tulee takaa! Se ei jumalauta. Nyt oli kyllä niinku nöyrintä ikinä. Anus Jäger. Oi. Noin niinku kokonaisuutena tuo roundi ei mennyt kovin hyvin. Mut näitähän vaan tulee, et hävitään 2 putkea, niin eihän siinä. Ei kyllä kuuluisi tulla, mä sanoin, ja joo, tosta ei puhuta koskaan enää. Seuraavaa vaan, nopea latas.